Joo, siellähän se nyt potun poikamiesboksi on. Siellä ollaan nyt mustan murjanin kanssa kahdesta. Papukaijoja ei ole ennen, että ne on ollut emänä. Emänä on ollut papukaijat ja tässä on nyt mulla, niin tässä olohuoneessa on, siinä on nyt studio ja sänky, Bruno on siellä ja sänky ja studio on nyt tiellä. Tiellä on sitten LP-soiti. Mutta voidaan kohta, että katsotaanpas kohta noita levyjä. Tiellä on nyt sitten keittiö. Nyt työn jättää tämän keittiön, miten iso tämä on todellisuudessa. Eli tiellähän on ollut ennen studio, tämä on jaettu vuonna hyllyllä. Tänne minä pystyn, tähän minä hommoin jonkun keittiön pöydän vielä. Tähän sopii hyvin, kun pikkuinen keittiön pöytä, missä 4 tuolia, niin tuohon. Tuo sohva lähtee tuosta sen pois, mutta ja tieltä on nyt toisesta päin sitten, siellä on sitten nyt tuo, siellä on sitten jääkopit ja hellot ja muut. Siellä on astioita ja tässä on minun joulukuusi ja siinä on nyt joulukuusi ja tuota, siellä on elokuvia ja pottulippiksiä ja näin. Nyt laitoin ihan erillisesti tämän keittiön, niin, eli Sabatonin levy on siinä. Siinä on 2 levyä. 2 levyä ja tämä oli ihan uusi. Uusi oli tämä Sabatonin levy, minkä ostin. Sitten siihen tuli tuommoinen julistekki. Sitten oli toinen, oli tämä Popeda. Golden Turbo. 15 kovinta Popeda-hittiä samalla levyllä. Nämä on tämmöisen hienossa, tämmöiset suojakuoret on noissa tuossa ja sitten on vielä se uusi Elviksen levy. Tämäkin on tämmöisiä suoja, tuommoiset suojapahvit, vaan mitkä kansiot onka, mutta hyvässä kunnossa olevia levyjä on nämäkin. Semmoset on ja pistettäpäs tuosta Sabatonia soimaan. Onpa hieno tämä levy. Tämä on tämmönen harmo valakke. Sinne laitetaan levy ja tuota laitetaan pieleen ja levy pyörimme ja tuosta siirretään vaan tuonne tuo sitten. Tuo siirretään tuonne. Tuosta laitetaan vipu alas. Joo, siellä se Sabatonin paukka. Tuossa tosiaan kun emäntä tullaan joku päivä käymään, niin tota sittenpä kysyttää siltä videolla ihan, että tota mitenkä se homma meni, että onko sitä muokannut nuomaan vai onko minä sitä läppässyt? Joilla tuntuu nyt olevan elämäntyö se disinformaation levittäminen, että sitä on vieläkin se minuuttitolokulla nyrkillä siihen nuomaan, kun mä hakattu, niin sitten se kysyttää sitä emäneltä, että mitenkä se meni. Mä oon niin ihmetellyt sitä, että kun ei se muuta hevon vittuakaan. En minä lopeta videoni tekkoon sen takia, että joku nyt tuota levittää viereitä, että minä olen hakannut sen paskas, niin en minä lopeta näiden videoiden tekoa, vaikka työ vittu levitetään sitä tietoa loppuelämänne. Ja sitten vaan näille runkkareille terveisiä, ketkä sitä levittävät, niin että minun kanavalla kyllä pärise yhtä, että sitä mukkoa tullut sitä banaania. Minä olen nyt laittanut kommentit hyväksynnän taakse, että suottahan työ sinne pärisä, mutta kun ennen menee läpi, kato nyt ne kommentit ennen, että tuota minä tässä 2 päivää niin sitä banaania lyönyt niin, että mulla rupeaa tuo sormi olemaan kippe, niin pakko on laittua hyväksynnän taakse nuo kommentoinnit, niin työvoittaa niillä omissa paikoissa ne levittää sitä paskoa, missä työ yleensäkin puhutte, että mutta minun kanavalla se ei kyllä onnistu. Toisaalta minä olen miettinyt sen näinkin, että vaikka minun emäntä sanoi tässä videolla, että vaikka se olisi vittu isä Jeesus, joka sanoi tässä videolla, että miten se asia todellisuudessa meni, niin se on yhtä tyhjän kanssa, koska siellä on se tietty porukka, oma porukka, ketkä levittää sitä paskoa, niin kuin ne on aina tehnyt.
Niin ei se muuta sitä asioita millään tavalla. Ei se sitä muuta suuntaa eikä toiseen. Ja sitten todellisuudessa, kun minä olen sen levittänyt emänän kanssa, sen isän kanssa, puhunut sen veljen kanssa, niin ei se koko asia vittu kuulu kenellekään ulkopuoliselle ies. Mitä vittua minun pitäisi vittu selvittää jonkun ulkopuolisten kanssa jossa internetissä niin sitä asioita, että mitenkä se meni ja näin poispäin. Nythän sillä ruppee osalla porukalla taas pallo pyörimään sillä piässä kuin flipperin pelissä, että mitä vittua nyt tapahtuu vittu. Että tämmöstä, mutta ei tässä tämän kummosempia. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ja runkkareille haistakaa vittu. Hei hei!